No niin, me aletaan kuulkaas nyt lukea Turun Sanomia. Taas numero 13502 ja päivän uutiset, Hitlerin kuolemasta virallinen tiedotus. Ja Berliinin varuskunta on antautunut ja Italiassa olevat saksalaiset ovat antautuneet ehdotta. Antautuminen koskee noin 900 000 miestä. Siis uusia uutisia täältä Pasi Viherahon YouTube-sannelilta. Tämä on maksanut muuten 2 markkaa. Se on ollut muuten vitun kallis lehti. Sori nyt vaan kaikki turkulaiset.